Heippa ja tervetuloa tutustumaan Seinäjoen Kärkkäisen uuteen myymälään. Mä oon Rebekka Salomäki ja me ollaan nyt täällä Kärkkäisen myymälässä Seinäjoella, joka aukaistiin keväällä 2026. Meillä on täällä myymälässä 15 000 neliötä, johon sisältyy myös kahvilaa, huoltokeskusta sekä konemyymälää. Ja siellä konemyymälässä meillä on myös huoltopalvelu. Kärkkäisen tuotevalikoimaan kuuluu aika lailla kaikki, mitä suomalainen kotiinsa tarvitsee. Myymäläitä on ympäri Suomen ja lisäksi meillä on verkkokauppa, joka palvelee asiakkaita 24/7. Mä toimin täällä hyllytyspäällikkönä ja pääosin teen esihenkilötyötä. Mun vastuulle kuuluu varasto, hyllytystiimi ja osa osastoista. Meillä on varastolla tosi monipuolisesti tehtäviä. Meillä on esimerkiksi tavaran vastaanottamista, lähetteiden tarkastelua, asiakaspalvelua, meillä on asiakasnoutoja ja lisäksi meillä on tätä verkkokauppakeräilyä. Meillä työskentelee varastolla monista eri lähtökohdista olevia tyyppejä. Meillä on täällä hyvä ilmapiiri ja lisäksi meillä on mukavia työkavereita. Tärkeintä kuitenkin on asenne ja ahkeruus. Mä oon Salomäen Jenni. Mä toimin myyntipäällikkönä täällä Seinäjoen Kärkkäisellä. Mun vastuualueisiin kuuluu monta osastoa myymälän puolelta ja toimin osastojen myyjille lähiesihenkilönä. Vastaan asiakaskokemuksesta sekä myynnin kehityksestä. Meillä on todella laaja leluosasto ja pukeutumisen osastot ja monipuolinen metsästys- ja kalastusosasto ja lisäksi paljon muuta. Mun työpäivät on todella monipuolisia ja vaihtelevia. Meillä on mahdollisuus vaikuttaa, hyödyntää omaa osaamista ja työskennellä tiimissä. Meillä on Kärkkäisellä työntekijöille 3 A:n ohjenuora. Asenne, ahkeruus ja ammattitaito. Meillä pärjää, kun asenne ja ahkeruus on kohdallaan. Ammattitaito kehittyy työn myötä. Mä oon Inka ja tosiaan toimin kassapäällikkönä täällä Seinäjoen Kärkkäisellä. Tässä työskentelyssä pääsee kehittämään hyvin asiakaspalvelutaitoja ja oppii hyvin kaupan alan kassatyöskentelystä. Myymälän lisäksi meiltä löytyy info ja infossa on monenmoisia palveluita, muun muassa passikuvausta, kuvien teettämistä, avainten tekoa, suksien huoltoa, pyörien huoltoa ja sen lisäksi aivan ihana Fresh Cafe -kahvila. Mä viihdyn Kärkkäisellä sen takia, että täällä on todella monipuolisesti erilaisia tehtäviä. Kassapäällikkönä mulla on tosi paljon vastuuta, josta mä tykkään ja sen lisäksi kaikilla on asenne kohdillaan, kaikki ovat hyvin positiivisia ja tehdään yhteistyöllä hommia. Kärkkäinen sopii sellaiselle tyypille, joka tykkää tosi monipuolisesta ja laajasta työnkuvasta sekä tietysti asiakaspalvelusta. Meillä on todella laajasti erilaisia työnkuvia ja jokaiselle löytyy varmasti jotain. Lämpimästi tervetuloa Kärkkäiselle, meiltä löytyy kaikki.